Joo, tämä on Pretty in Pink, tämmöinen vaaleanpunaisten eri sävyjen unelmia. Ja tässä on käyttänyt öljyväritekniikkaa ja yhdistelty sitten lehtikultaa. Täällä on pieniä yksityiskohdassa samppanjalasissa, pöydän pinta ja sitten nämä ikään kuin tähdet, nämä ranskan liljat ja aurinko täällä taustalla. Ja tässä kallat kolmen ryhmässä. Voi ajatella, että he käyvät vähän keskusteluja tai onko siinä yksi vähän kääntyneenä pois ja mitä tässä sitten tapahtuu tässä interiöörissä. Tämä on elämänportailla näyttely Taideantiikin Klaarassa, jossa me molemmat vietämme tänä vuonna niin 20-vuotis juhlavuotta. Ja tämä näyttely on avoinna 25. 11 asti. Tervetuloa. Joo. Viipahtaa. Niin mä lähden ostamaan, että sen mä käyn katselemaan.